Nunatemi Grow on ihan super pitkäikäinen ja monipuolinen kokonaisuus, ja tässä tulee tosi kattava tarvikepaketti automaattisesti mukana. Yhdistelmävaunusetti sisältää vaunujen rungon, vaunukopan, ratasistuimen, sadesuojan vaunukopalle, sadesuojan ratasistuimelle, lämpöpussin, lisäostoskorin, erillisen kuomun kesää varten sekä kolmet eri adapterit, eli kaksi kaukaloadapteria sekä korotusadapterin. Lisäksi tätä settiä pystyy käyttämään myöskin sisaruskäytössä tai kaksosilla. Erilaisia käyttötapoja tässä on jopa 33 erilaista. Vaunukopasta löytyy avattavat tuuletusluukut sekä täältä kopan yläosasta että kuomun alaosasta. Lisäksi tämä vaunukoppa on niin tilava, että ne jalkapuolelle on saatu integroitua lisätasku, minne saa itse sujatattua esimerkiksi avaimet sun muut, eli ei tarvita erillisiä organisereita. Lisäksi täällä kuomussa on integroitu Dream Drape, eli tämän saa kiinnitettyä magneeteilla tänne kopan sivulle, ja vaunuverhoja ei tarvitse tässä. Tässä on kyllä mietitty kaikkea. Vaunukoppahan Demigrossa on mukavan korkealla, eli täällä on hyvä työskentelykorkeus, kun nostetaan vauvaa kyytiin ja pois. Lisäksi työntöaisa on säädettävissä 4 eri tasoon teleskooppisäädöllä. Lisäksi rungosta löytyy tavarakori, missä on ihan super paljon tilaa. Ja tämä rengasmateriaali on tämmöinen foam-täytteinen ja huoltovapaa, sopii kivasti erilaisille maastoille ja kestää hyvin kulutusta. Lisäksi rungosta löytyy runkojousitusta. Nunatemi Grow ratasistuimen käyttöaika on sen 3-4 ikävuoteen saakka, 15 kiloa asti. Ratasistuimen pystyy kääntämään kumpaan suuntaan tahansa, ja tämän selkänojan kallistuksen pystyy säätämään yhdellä kädellä 3 eri pykälään. Samoin jalkatuki nousee 2 eri asentoon. Kuomu on tässä tosi suojaava, tämä on täysin vedenpitävä, ja tässä on myöskin täydet UV-suojaukset. Kuomusta löytyy myös kurkistusluukku, mistä pääsee kivasti myöskin ilma vaihtumaan. Lisäksi täältä vetoketjun takaa löytyy Dream Drape, eli tämä antaa lisäsuojaa vielä lapselle, etenkin kun nukutaan. Turvakaari on helppo aukasta niin, että lapsi on kätsä laittaa tuonne ratasistuimen kyytiin. Ja magneettikiinnitteiset 5-pistevaljaat on helppo avata ja sulkea. Tämä ratasistuimessa spesiaalihomma on tämä vetoketjulla irrotettava päällystä, eli tämä istuin pehmuste lämmittää kivasti talvikeleillä ja toisaalta hengittävämmän kerroksen saa käyttöön sitten kesällä. Klassikkuomun lisäksi pakettiin tulee myöskin kesäkuomu, missä tuttuja juttuja on tämä kurkistusluukku, mutta erona on muun muassa nämä meshimateriaalilla olevat sivut. Lisäksi täällä on jatkokappale, eli vetoketjulla saadaan lisää pituutta tuohon kuomuun. Lisäksi täältä löytyy vielä integroitu hyönteissuoja, eli tää päästään pyöräyttämään tuonne jalkatuen alle ja neppareilla kiinni. Nunatemi Grow pystyy kasaamaan myöskin niin, että tämä ratasistuin on rungossa kiinni. Se mikä tässä on huippujuttu, niin täällä on myöskin kasauslukitus ja tämä koko setti pysyy itsestään pystyssä. Kompaktimpi kasaus onnistuu tietysti ilman ratasistuinta, eli jos ollaan esimerkiksi vain kaukalon kanssa liikenteessä, niin riittää, että on pelkkä runko mukana. Paketin mukanahan tulee tosiaan 2 kaukaloadapterit, joista toiset on tarkoitettu puhtaasti Nunan omalle Arra ja Arra Next kaukaloille. Ja sitten näihin toisiin adaptereihin kiinnittyy käytännössä kaikki muut kaukalot, kuten esimerkiksi tämä Pipa Next. Paketin mukana tulee lämpöpussityyppinen jalkapeite. Tämän päälliosion pystyy tästä poistamaan, jolloin tämä toimii sitten pelkkänä istuinpehmikkeenä. Ja sitten siinä vaiheessa, kun kyytiläiselle tulee kengät jalkaan, niin täältä saadaan lisää tilaa. Demigrossa lokarit on irrotettavissa halutessaan. Lisäksi rungosta löytyy jousituksen säätö, eli täältä saa säädettyä joko jämäkämmän tai pehmeämmän jousituksen. Tuon valtavan ostoskorin lisäksi täältä löytyy myöskin erillinen kahvallinen ostoskori, mistä löytyy myöskin vetoketjullinen pikkutasku. Kaikki renkaat lähtee pikalukituksella irti ja eturenkaat saadaan myöskin lukittua kulkemaan pelkästään suoraan. Nuna on hollantilainen brändi, mikä valmistaa laadukkaita, pitkäikäisiä ja hyvän näköisiä tuotteita. Tämäkin Demigrow-kokonaisuus on voittanut Red Dot Design-palkinnon. Lisäksi täällä on Green Guard Gold-sertifikaatti, mikä tarkoittaa muun muassa pienempiä kemikaalipäästöjä, parempaa sisäilmaa ja parempaa huomista meille kaikille.